Tää on nyt vähän... Odottakas vähän hetki. väärin. Mun Miku. Hassusti. Varon nyt siitä, että sun naama ei näy. Oho. Ei se se haittaa, oo vaikka vielä. mun hiukset näkyy. Niin, älkää ihmetellä, kun se ei ole blondi. Niin, mä oon ruskeatukkainen ihan tiedoksi kaikille. Niin kuin tämä ruskea. Niin, mut vähän vaaleampi. Voi näyttää vähän sitä. Voinko näyttää vähän Joo, voit näyttää minun hiuksiani. Eli tämän värisiä. Joo, mut se ei ole nyt tän videon pääasia, vaan se. Mutta pääasia on se, että Sinttu voi kertoa, mitä pullipeillä oikein tehdään ja kaikkea tälleen. Tai no, me voidaan kyllä kahdestaan kertoa. Joo. Siis mulla on tosiaan pullip, jos joku ei tiennyt. Hei hei. Hei. Ja- Siskoni. Siskoni. Nyt Mutta mä kerron sulle asioita. Että niinku tää on niin tyhmä video ja niin. Voit sä pitää? Joo, voin. On Joo, näin tosi. siis voi lähteä kädet, että älkää pelästykö. Ei. Me naurataan sillä, mihin tän käsi meni rikki. Me vaan nauretaan siltä, että se just hassusta kohtaa meni. Mulla pitää avata paita. Tän tissit näkyy kohta. Iik. Okei, No, ei se ihan haittaa, se on sama. vaan nukke. Ja älkää ihmetelkö, älkää oikeesti naurako näitten pepusta, koska teilläkin on se peppu, sama peppu. Nämä nuket näyttää ihmisiltä, ne on niinku tarkoitettu, että ne näyttäisi ihmiseltä, niin että älkää ihmetelkö, että niillä on peppu ja tissit ja kaikki nämä. Joo. Mutta siis tosiaan, oho, tän käsi lähti. Jee. Oho, Niillä on nyt se siis tuli Obitsun nurmikko. kädet. Joo, Lintulla. ja ei sit tarvii kysyä, että miksi, koska se on vanha juttu, jota mä en nyt ehkä halua kertoa. Saanko mä kertoa sen yhden ainoan asian? Joo, Joo. Eli tämä nainen, eli Emily, on Emily. Emily? Ihan sama, mutta se kertotaan Emily kuitenkin. Että... Niin, se on jonkun vanha, että toi Sinttu on tilannut se eBaystä. Se En mä maksoi- oo eBaystä. Eiku mistä? Tori.fistä, eli Niin sieltä siis voi sieltä. tilata pullippeja. Joo. Mutta Älkää mä ostin... ikinä ostako tori.fistä niitä, missä ei oo kuvaa. Niin, koska ei ikin voi tietää minkälainen se on. Niin. Tai, niin, tai sitten kysyä että sähköpostissa, että voiko se lähettää kuvan sille esimerkiksi. Että jos nyt antaa toistensa numerot ja tälleen. Joo. Kyllä te Ja varmaan tää on ymmärrätte. siis niinku mun Miku on siis Mollamaniasta. Joo, et siis tää on tosiaan mun pullip ja tää on sitten Iisan. Eli joo, silloin siis 3 kanavaa, eli tää pullip-kanava sitten on... LPS ja niinku tämmönen haastepelijuttu. Niin, eli että se se niinku näyttää itseään videoilla. Joo, me ollaan nyt ulkona. Tässä on mun varjo. Jee, ja mä kuvaan nytten Iisan kännykällä. Joo. Mutta mä en nyt ehkä Eli mä vielä nyt näytä näytän itseäni. nopeasti teille, miten näitä vartaloita käytetään. Eli nämä menee maksimissaan näin. Maksimissaan noin. Sitten täältä. Maksimissaan taaksepäin noin. Maksimissaan eteenpäin näin. Sitten täältä, kun on noin tissit, niin niitä voi tehdä näin. Niin siis Sitten se tää menee noin ylös. Molemmat kädet. Noin. Ja siis täältä ja täältä voi lähteä käsi, että ne voi ottaa pois. ja että laittaa kädet. takas Niin. Ja nämä voi siis vaihtaa nyrkkiin tai tommoseen. Mulla on semmosia vaihtokäsiä. Ja sitten silmämekanismi toimii tällä tavalla. Kattokaa nyt. Tälleen. Sitten voi sulkea ne. Joo, molemmat silmät voi sulkea, mutta on vaan vähän Joo, ja jäykkä toi takana. mekanismi. Takana on tämmönen silmämekanismi. Tälleen. Siirtää niitä tuonne tai tolleen. Voinko mä samaan aikaan näyttää sun? Sillä kun mä niin vaihtelen tällä, niin sit mä näytän samaan. Sä voit kuvassa, niin mä voin näyttää. Niin. Joo, Eli tällä. Oho.
Eli mulla menee ihan noin tavallisesti. Ja Niin, mulla on niin sit kuin tällaiset tämän väriset luomet, tämmöiset vaaleansiniset. Joo, eli tämä tekee niinku tolle, että se siirtää noita silmiä tolleen. Nämä tapit, nämä ympyrät sulkee silmät. Joo. Ja mulla ei oo siis niinku sinisiä luomia, mulla on vaan tavalliset luomet. Niin sillä on niinku tällaiset vähän pinkimmät. Joo. Niinku kun Mikulla on semmoset meikit. Ja siis Miku on semmonen piirustushahmo, mutta jos tulee lisää kysymyksiä tästä mun pullipista esimerkiksi, niinku, mitä mä en kertonut, niin voitte kysyä kommenteissa. Ja Isabel, jos tietää, tai no Iisa, niin sit se voi vastaa niihin kysymyksiin. Joo, me ollaan nyt täällä koulun läheisellä kentällä, mutta jos joku kysyy kouluun, niin me ei kyllä ehkä kerrota, koska se on jo henkilökohtainen asia. Mutta kuitenkin. Mutta toivottavasti tässä oli vähän apua. Niin nähdään seuraavassa videossa. Hei hei. Hei hei. Eli minulta hei hei. Ja myös Emililtä. Joo. Moro!